hyvätasoista peliä tänään, reikosta peliä, Hubs Rocks 1-1 ja pelaajista täällä on kärkipelaaja eli Mika Ääritelo Hubsin puolelta ja Boris Kokko Rocksin puolelta. Lähdetään purkamaan Mika Ääritelon kautta. Lähdetään purkamaan ensin sitä maalista. Miten se maali syntyi? No en voi itselleni sitä kyllä ottaa, että asukaisi kulmasta puskee ja siinä Suken kanssa painettiin maali edessä ja Suken päästä sitten meni. Ei tullut hipasoa sinulle? En usko. Aika rehellinen kärkimies. Mites kommentoit niitä Kupsin peliä ja peliä yleensäkin tänään? Aika hyvä tasoinen peli. No, eka puoli aika varsinkin oli tosi vauhdikas ja päästiin pelaamaan niitä palloja, mitä oltiin sovittu. Ja hyvin päästiin niinku boksiin ja siellä sit niin oli hyviä tontteja, mutta ei siinä vielä lupannut. Ja toisella puolella sitten ehkä pelitempo vähän laski, mutta oltaisiin voitu vielä raatia se 3 pistettä. Niin nyt saatiin semmoinen suht ehjä 90 vepsipelin jälkeen, saatiin selkeätä tason nousua, tasaisuutta siihen pelaamiseen. Oletko samaa mieltä? Kyllä joo, että varmaan yksi ehjimpiä 90 tällä kaudella. Ainakin aika lähellä, mutta toisaalta yksi piste, niin ihan samassa. Teis tässä kovia pelejä jatkossa SJK, IFK, HJK, miten siihen ladataan nyt akkuja sitten? No nimenomaan ladata akkuja, treenataan hyvin ja eipä tässä nyt ketään jätkää tarvii erikseen peräksille potkia, että varmasti kaikilta löytyy halua näyttää, että pystytään niitä vastaan pärjää ja voittaa. Miten oma kautta luonnehti sitten nyt 1+3 teolla, otan nyt se yksi maaliin teille kuitenkin vielä, niin miten kun luonnehti omaa kautta? No ihan ok, mutta totta kai noita tehoja saisi olla enemmän. Muuten nyt pelaaminen ihan ok, mutta tosiaan se, että hyökkäävä pelaaja, niin maaleja ja syöttöjä saisi olla enemmän. Me annetaan sitten tänne toiselle vaatimattomalle miehelle täällä 7+1 teho tällä hetkellä. Miten lähdetään siitä sinun maalista, 7. maalista nyt liikkeelle? Ei niitä paikkoja tänään ollut, mutta tehokas olit siinä yhdessä paikassa. Miten se maali syntyi sinun vinkkelistä ja totta? Joo, yritti pelaa sen Taitorin kanssa seinään sitten. Se vaan pomppii se Taitori, se ei tykätty mun vielä sitten. Pallo ei muuta kuin jalka vapaa ja pallolla kulma. Normaali kokoon suoritus. Joo, ei siis kyllä mä annoin tollasin, mä yritän tehdä aina. Siis toi oli hyvä, että meni ja mä muistaakseni tällä viikolla on tehnyt harjoituksia yhtään maalia. Mut se ties hyvä. Mutta tänään ei hirveen paljon paikkoja ollut joutunut painimaan stoppareiden kanssa aika reippaasti. Palloja oli selkä maaliin tää aikaus. Joo, että ilmassa joutui näiden isoja poikien kanssa vääntää siinä. Hyvin poikia, voitti tilanteet, eikä se vaikea peli oli. Vaikea pelejä, että kaikki pallot, mikä tuli maata pitkin, sitten mä söisin tuosta kautta. En saanut 5 metrin syöttöä omillaan, mutta ihan kova taistelu, Kupsi oli vahva kotona. Miten kokonaisuutena peli, jos katsot, niin minkälainen Rocks oli tänään? Siis ihan hyvä, mä en tiedä, kyllä katsoin mun mielestä ekalla puolella se maalin jälkeen, niin kun, että Kupsi oli aika hyvä paine meihin päähän. Ja mä en tiedä kuinka tilanne niin kuin rakensin pelaamalla, mutta kulmapotkut oli ihan jäätävä vaarallisia. Että mä en tiedä kuka aikana on tullut parhaan palkintoon, mutta me molemmat otti oikeasti 5 game saveria. Että rehellisesti sanottu, että jokainen kulmapotku tai 4-5 päähän, niin se oli mä en vaan osta ottaa sitä. Niin erikoistilanne tuli tosi paljon. Miten se nyt jatkuu sitten teillä homma? Teillä oli kova heinäkuun takana, loistavia otteluita. Miten näet, painatko se joukkuetta vai tuliko sitä voimaa vaan niistä hyvistä kansainvälisistä peleistä? Siis varmasti tuli voimaa, kun meillä oli niin Veikkausliigassa pärjättiin koko ajan silloin ihan hyviä. Ja mehän kierrettiin paljon pelejä, mä käyn hirveästi kuiskeen heinäkuussa pelaana, että se jotain pikkuvammoja ollut. Kyllä europelistä oli aina voimaa, että se oli iso pettymys, että tiputti, mutta saatiin kuiski sitten viikon valmistautua tähän matsiin ja nyt pelata kuiski isoissa asioissa, mäkin ollaan niin Kupsikin siinä mitalitaistelussa, miksei mestaruuskin taistelussa, niin kauan kun pelataan, kun pelaa mestaruutta jälkeen.
toi niin, isossa asiassa pelataan nyt pysty keskittymään Veikkausliigassa, niin ei ole mitään ongelmaa, että yrittää voittaa jokaisen matsin. Kiitos, onko pelaajilta kysyttävästi? Korikseltä kysyn se, että viime vuonna mitali, oletteko nyt aikataulussa? Tänään paljiksessa mun mielestä oltiin aika lailla siinä samalla, kun katsottiin ne pojat. Että ollaan jo aikataulussa, mutta hirveästi kyllä näitä tollaisia matseja, että ei jos me ei päästä joukkoja tekemään niin maaleja niin pelistä, niin ei me kyllä voida erikoistilannissa päästä ja päästä niitä sillä lailla, että tasoittaa pelejä. Erikoistilannet ratkaisee nykyfutiksessa tosi paljon ja viime vuonna me oltiin tosi kovin siinä, tänä vuonna meillä onnistuttu, että kupsia kotona kun pelattiin, niin 89 teki kulmassa toi sama kaveri ja nytkin vei meiltä 2 pistettä. Että niitä kun saadaan erikoistilanneista päästä maaleja tai ylipäätään päästä joukkoon antamaan niitä erikoistilanneita, niin kun veikkaan, että me ollaan tosi kovin kyllä. Että me puolustuslinja on kova ja molemmat maalivahdit aika hyvässä kunnossa. Miten tuo oma henkilökohtainen tehopörssitilasto on sulla? Minkälainen ajatus siitä jatkosta lähinnä? Jokaisessa pelissä pitäisi tehdä teho ainakin. Muuta tulee penkki, näin Juha osaa näin. Pelaaja voi mennä sitten veryttelemään ja tekemään maalia. Kiitos Boris. Päävalmentaja Malisille, minkälainen Rops tänään oli? No Kups oli todella vahva. Että täytyy antaa iso kiitos kyllä, että mitä tuossa Kupsin joukkueessa on tapahtunut kauden aikana. Että mä tiedän, että kun tulee ummikkopelaajia tulee ja siinä on valmentajalla kovat tekemiset vähän ennen sarjaa alkoi. Niin tällä hetkellä pelityyli on hyvin selkeä, se ei se kovin monimutkainen, mutta se koko ajan niin kuin sitäkin se, sinnekin päin se on menossa. Ja se, millä tavalla Kupsin puolustuslinja hoitaa asiat ja sitten hyökkäyksessä löytyy vipinä ja keskikentällä löytyy taito, niin se on tällä hetkellä niin kuin oikein vahva joukko. Ja sikäli jos vieraissa harmittaa johdonmenetys, niin kuitenkin kokonaisuutena 1 piste niin kuin samoista sijoista taistelevalle joukkueelle niin on kuitenkin meitä hyvä saavutus. Ja vielä Kupsista, ennen kuin mä menen sen Rops-osioon, niin kyllähän tämä on ihan selkeästi Suomen paras erikoistilainen joukkue. Että kyllä se on tosi vaikea puolustaa noita erikoistilanteita. Ja toisaalta niin kuin aika opiksi esimerkiksi meidän Lahdenmäelle, joka nyt sitten vartioi tätä Epuekkyä ja niin vaan mikä liekkää. Niin. Mutta se helvetin iso nigerialainen jätä kuitenkin, 45 sen numero. Niin siinä vaaditaan pientä häijyyttä, koska ei se ihan puhtaalla paperilla mene, mutta se on ovela ja se on vahva ja oikea-aikainen ja kyllä mä ihanen kyllä häntä. Mennäänkö Ropsiin? Mennään Ropsiin, joo. Miten sä näet sen Ropsin pelaamisen? Mitä ensinnäkin puolijalla sanot siinä, jos kerrot siinä puolijalla, mitä tapahtui puolijalla? Yhteen asiaan kiinnitettiin huomiota ainoastaan puolijalla, koska siinä alkoi syöttöä karkailla ja Kupsin tärkeimmät tilanteet tuli meidän tyhmistä virheistä, niin niillä oli 5 semmoista vaikeita hyökkäystä, vastahyökkäystä, jotka sitten pitää miettiä niin kuin aina se yhteinen tekijä. Ja kyllä yhteinen tekijä oli meidän puolustuslinja niin kuin heikko liikkuvuus ekan jaksolla. Me prässättiin alussa 10 minuuttia hyvin ja yhtenäistä, mutta sitten alkoi semmoisia yksittäisiä prässejä. Ja parhaimmilla oli semmoisia tilanteita, että meidän ylimmät jätkät prässäs täällä näin. Meidän alakerta oli jo tuolla Salamin kanssa. Ainoastaan Salamin kanssa tuolla oma kenttäpuoliskolla. Ja siellä sitten siinä on just semmoinen sopiva etäisyys, että kun Salami ottaa muutama askeleen vastaan, se ottaa aina rinnalla haltuun. Ja parhaimmillaan Salami tuli 25 metriä käymään täällä tuolla pääkatsomon puolella vastassa ja pääsi siellä kääntymään ja sitten lähtee niinku spurttaa meidän maalia kohti, niin se meidän linja on edelleen 25 metrin päässä saatana siellä. Eli ei minkäänlaista reagointia. Mä sanoin pojille, että 14-vuotiaana yleensä opetetaan seurassa tämä, että linjan pitää liikkua. Jos pallo liikkuu, niin linja liikkuu ja se oli se juttu. Ja me oltiin toisella paikalla paljon parempia, vaikka me hävittiin se 1-0. Kyllä siinä tuli aika hyvä selvitys siitä puoliaikana taktikoinnista. Annetaan tuonne Rapalle välillä, että on tämmöisiä vähäpuheisia miehiä tällä jatkulla. Niin Rapa, linja, panet peli, kun varmaan tyytyväinen Kupsi esitys. Niin, kyllä mä normaalisti puhun pitkä, mutta Juha hoiteli nyt sen homman, niin se oli ihan hyvä. Mutta niin kyllä mä olen erittäin tyytyväinen meidän esitykseen, meidän pelaamiseen. Meillä on näitä muutamia asioita, jotta me aiotaan pärjätä tässä sarjassa, niin ollaan järjestelty ja koitettu korjata puolustussuuntaa ja aktiivista pressiä ja
monta pelillistä asiaa. Ja sen jälkeen, että on jäänyt meillä vähän yksinäiseksi sinne kärkeen, niin on ollut Salami. Ja se oli se juttu, mitä me tänään lähdettiin selkeällä muutoksilla tekemään, ihan selkeällä kahdella piikillä, että saataisiin vähän tukea sinne. Se oli asia, mikä toimisi. Ja sitten myöskin se, että meillä pidempiä hyökkäyksiä, varsinkin vastustajan kentän puolesta, kun pystytään pelaamaan siellä pidempiä hyökkäyksiä, ei pelkästään vastahyökkäyksiä, niin ensimmäisen puolen varsinkin, niin sekin toimii hyvin. Eli nyt on kaksi semmoista hyvää askelta otettu eteenpäin, ja jos tämä kehittyminen, meidän pelin kehittyminen jatkuu sama vauhti, niin sitten meillä on niin mahis pärjätä tässä sarjassa, mutta jos me ei pystytä noita asioita ratkaisemaan, niin sitten me tullaan jäämään sinne keskikastiin ja edellyttää, että peli paranee, jotta meidän kilpajoukset pysyy mukana. Että siellä on paljon hyviä joukkoita, no se keskikasti, se on iso nippu jengiä Seinäjoesta, onko se sitten Vaasa, niin se, että me joukkoit sinne iso nippu jengiä, kaikki käytännössä siinä, niin se, kenen peli kehittyy parhaiten, niin mä uskon, että se on vahvimmilla siellä lopussa ja siksi siihen keskitytään. Se, mikä oli tänään ilme ja semmoinen aktiivisuus pallottumana ja myöskin hyökkäyssuuntaan. Siellä oli myöskin pidempiä pallonhallintajaksoja ensimmäisellä puoliajalla. Niistä päästiin paikoille tai puolittaisiin paikoille. Ja kuten Juha sanoi, niistä tuli monesti erikoistilanne ja niin, meillä on ihan ok. Meillä on hyvä, pitää muistaa asukuntia, totta kai hyvä, mutta siellä on pari muutakin ihan ok jätkää, ketkä on tehnyt maalle niistä. Plus meillä on hyvä jalka. Petö on antanut paljon niitä, nyt on antoi Juha. Ja sen lisäksi meillä on myöskin Upi antanut siinä jossain vaiheessa kautta ja Upi tulee lopussakin antamaan. Niin meillä on useampi jalta myöskin antamasta palloa. Mä olen tyytyväinen meidän esityksen tänään. No niin, onko lehdistö tyytyväinen? Sieltä Ismolla oli kysymys. Joo, kysää niin kuin tämmöisessä kotipileissä tarvitaan 3 pistettä, jos ajatetaan mitali saamassa pysyä ja tarvitaan hyökkäysvoimaa. Että ootko sä tuon tumeen nyt sitten pannut hyllylle kokonaan, että mies kuljettaa nopeasti, vie ylös, keskittää täydestä vauhdista, niin jotenkin niitä kaipaisi. Miten on tumeen rooli jatkossa? Ei tule meidän roolia ihan sama kuin muilla, että kilpailee pelipaikasta ja tervetuloa viikolla aina katsomaan, niin sieltä aina saa pelaa. Meillä on ollut pitkä Tume, oli toukokuussa, alku pelasi, sitten loukkaantui, oli täällä sairaana ja sitten meidän alakerta muokkaantui hyvin pitkälti ton näköiseksi, kun se on noilla. Ja ne on kyllä pakko sanoa taas niin kuin piste pojille, että ne on pelannut aika hyvin. Mutta jos se oltaisiin jotkut pidempi takaa, niin Tumehan on hyvä, me ollaan pelattu kolmella topparilla tai kolme alakerralla. Tume pelasi sitä vasenta linkkiä silloin, että se on niin kuin ihan taktisia vaihtoja. Mutta kaikki mahdollista, kilpailutilanne niin kuin on kaikilla muillakin pelaajilla. Tume on fantastinen pelaaja, ollut pitkään mulla, ollut isossa roolissa, aivan loistava tyyppi, mitä ongelmata, vaan pelkkä kilpailu ja Tume on asioista käyty läpi ihan normaalisti. Ole hyvä. Näkyykö Anopin poissa tullut tänne? Yllättävän vähän. Mä olisin ajatellut, että se näkyy enemmän. Mun mielestä Anopi on ollut hyvä. Vaasassa oli heikko peli hänellä. Niin täällä ollessa oli passiivinen, ei ollut siinä roolissa tai siinä vireessä kuin piti olla. Ja nyt oli pelikielossa ja mä ajattelin, että se näkyy, koska se oli yksi tärkeä pelaaja silloin alussa, kun meillä ei kulkenut, kun meillä ei ollut Onopin pelilupia ja muuta ongelmia, niin Onopi fiksasi monta asiaa. Ja ajatus oli, että toivottavasti se ei näy liian paljon, mutta mun mielestä Jaite Pennanen pelasi hyvin keskikenttään pohjalla, koska etenkin Rotsi vastaan. Niin se alue on niin pakko voittaa, kun ne tulee varsinkin korkealla prässillä. Ne prässää niin todella lujaisia ja keskentä pohjapelaajat on varsinkin siinä kohtaa lirissä. Joo. Mun mielestä ne hoisi sen tosi hyvin, varsinkin kun oli Ropsi vastasi tänne. Mites Juha, joko sinun kaimasi on pelikielu kärsi Pirin? Tuleeko mukaan? Kyllä. Kiitos. Kiitos kaikille hyvästä ottelusta ja hyvistä kommenteista. Kiitos.